Moikka kaikki! Se on taas uutta videoa pitkästä aikaa. Tänään me testataan Realmin kaksintaistelumodei. Mennään heti, me ollaan viimeksi pelattu Swordia. Mennään heti Swordia. Mä oon Swordissa ihan huono. Koska tässä on pelkkä miekka. Se on suoraan. Okei. Okei, mä voin voittaa tää jopa. Okei, ehkä en. Jota alkaa komputtaa hulluna. Jota alkaa komputtaa huolella. Ei! Se oli wall HP. Okei. En tiedä mitkä HP se on. Se alkaa lopussa aina hullusti. Okei, yksi. Mä en osaa nykyään edes puhua. Siis bro, aiotko sä liikkuu? Okei, toi oli hullu kombo. Mä voin itse asiassa voittaa tää. Ja voitto! Mennä pelaa uudelleen. Mennä sit pelaa täällä Aksep. Pääsin nopeasti matsiin. Mitä mulla toi on oikeasti? Okei. Ello on kokattu. Mut sillä on shield. Se oli nyt tää. Mulla on taktiikka, mitä mä teen tän. Kun mä saan siltä shieldin pois, se on... ei oo mitään. Okei, mä olin puoli HP tossa katsoen. Okei. Hullu oimi. Ei oo se. Oh my cases. First on. Siis. Okei. Okei, mulla ei oo akse edes kädessä. Niin voi oikein voittaa tätä, se ei mulla tuu aksea käteen. Mulla on ehkä mennyt joku tekstuuri. Mulla on mennyt ehkä sellainen pätti päälle. Et se ei oo. Siis tää on ihan hirveä. Ei.
my days, mikä toi oli? Älä kerää, et sä kerää mun nuolia. Ei! Nytte! Siis bro. Siis mä tiedän, että tää on oksee. Mut siis tää jäpä on niinku törkeyden huippu. Se, että sä menet keräilee nuolia, kun sulla on itelläskin nuolia. Ei oo hirveen kunnioittavaa, se on yksi epäkunnioittavista asioista. Varsinko mä oon puoli HP. Jos toi hittaa multa. Okei. Tuo meni hyvin, me ollaan voitettu kaikki. Sitten realistikin me hypätään yli, koska mä vihaan. Mä kerran sitä testannut. Ja mase. Mulla ei oo hirveä kuva luottaa itteeni masessa. Okei, eli selkää. Sitten täytyis osua. Okei, näköjään mä pidän pienen mase-shotin. Okei. Mä täytyy heittää selkään heti. Okei, bro. Siis tää mä oikeesti pelkään koko ajan. Milloin mä puhun? Siis tää on joku pomppimiskilpailu leikkinä. Okei, no, toi oli hyvä. Ja sit tässä, jos mä oon huonoin. Kristallipyype. Okei. Vähän lähemmäs. Oh my days. Bro, oh my days. Näkyy. Ja Peter falling mitä? Okei. Me otetaan uusi matsi, koska no toi ei mennyt ihan täydellisesti. Mulla meni jotakin tukkoa. Okei. Rauhoitu bro. Rauhoitu, sä poppaat itses kohta. Siis mä oon tosi ruoruinen tässä. Okei. Tää on pellellä tää ja tää. Mene! Wow. Jäpä! Okei! Siinä oli kovaa PvP. Lähettäkää. Pistäkää likejä.
Tilatkaa kanavassa, mitä lisää. Se on moro!